Ylös ja juoksuu! Mene! Ei tarvinnut! Mitä väkivaltaa täällä näin? Uskomatonta! Mitä te teette? Fasisti! Saatana idiootti! Mitä te teette? Mitä te teette? Hävetkää! Hävetkää! Nasistit täällä. Joo. Saatana! Tää ei voi olla Suomen poliisi, tää on nasistipoliisi täällä. No! Saatana kuuma! But we need to shut the fuck up! Täällä on nyt se valkoinen pommu. Joo. Toi sisällä varmaan on. Ja siellä on, siinä äsken kun astattiin porukkaa sisään. No. Everybody who have parents don't go. Want anyone problems to you? Teidän autossa roikutaan. Siitä oli kyse äsken. Taas oli yksi tuolla Ja meidän se poliisiautossa oikeastaan mitä kiinni. sä teit tuolla? Kiinniotto oli se, mikä meidän tarkoitus siinä asiassa oli. That's it. Sen takia, että hän häiritsi poliisin toimintaa. Ei enää. Fasistit! Fasistit!